yritin selvittää, kuka viereesi jää. Kun on kaukana kaikki muut, ja kun päättyvät pitkospuut, kuka rinnallas ruikuttaa, takaisin mennessä. Se viitisen sekuntia aikaa kello 20. Oh my god! Ja ennakkoäänten tulos tulee tässä. Kokoomus 21,4%. SDP kakkosena 20,8%. Kyllä. Ei voi olla keskustelu, Mikkelissä noin paljon. Eikö tää on Etelä-Savo varmaan? Tää on Etelä-Savo. Ei tää ole ku Mikkeli, jos se on sama Mikkeli. Eikö tuolta valitse Mikkeli? On se Mikkeli. No niin. Täällä on keskusta. On jo keskusta. 27,5. Kepu. Ei, kokoomus 23,7. Demarit kannassa 2,34. Perussuomalaiset 2,11. Vihreät 7,1. Kristillisdemokraatit 4,7. Vasemmisto 1,2. Kirahti 0,4. Mut voiko tää olla totta, että keskustalle povataan siis tämän mukaan? 17 paikkaa, kokoomus 15, demarit 14. Voiko olla totta? Toihan on hirvittävä jytky sitten, jos toi on. Uskon, että tästä vielä tasoittuu tilanne. En usko, että miinus 4 lopullinen tulos. Mutta näillä kyllä tämä antaa suuntaa siihen, että demareille on tulossa täällä Mikkelissä ainakin muutaman paikan menetys. Mutta yllättävintä tässä näyttää olevan keskustan vahva toi menestys näiden ennakkotulosten perusteella. Kuntaliitosvaaleja, voiko keskustan hyvä tulos johtua kuntaliitosasetelmasta? Sillä on epäilemättä vaikutusta. Ja se voi olla näin, että on esimerkiksi Kristiina, Suomen nimi, siellä on keskustalla ollut myöskin laajaa kannatusta. Ja mielestäni keskustan puheenjohtaja Juha Sipilän viime päivien vaalitenteissä mielestäni oli menestys. Sen niin kuvaa junaa keskellä kesää oli kampanjoin pitkälle. Täällä sosiaalisessa mediassa alkoi heti tuon ennakkoäänten tulosten julkistamisen jälkeen kyllä kova keskustelu. Onko tuo kolmen kärki Etelä-Savossa odotettu tässä vaiheessa? Äänistä on laskettu vajaa puolet. On, joo, kyllä se kolmen kärki on ilman muuta odotettu ja pikkasen perussuomalaiset on alempana kuin jossain vaiheessa kuviteltiin, mutta tämän päivän niin tuo äänestysaktiivisuus arvioi, että se voi jäädä jopa 60 vaan siis 60, niin se on epäilys, että se tuohon perussuomalaisiin varmasti eniten rokottaa. Et siinä mielessä niin varmaankin sillä on vaikutusta tuohon asiaan. Oliko perussuomalaisten noin 12% kannatus tässä vaiheessa odotettu tällä tavalla? Alhaisempi mun mielestä kuin mitä kuvittelin, että on. Eli tiedossahan oli ilman muuta, että sieltä tullaan nousua ja näyttää viime kuntavaali 8,3 nyt nousua, mutta se on suurempikin oli kuvitelma. Ja esimerkiksi tuon kokoomuksen suhde, niin kokoomus oli nelonen viime eduskuntavaaleissa ja perussuomalaiset oli suurempi kuin kokoomus, mutta nyt ne on selvästi tippunut alapuolelle. Tässä vaiheessa näyttää hyvältä verrattuna viime eduskuntavaaleihin. Sen kanssa ei ole mitään ongelmaa. Kuntavaaleihin pientä tiputusta. Mutta se, että kyllä siellä varsinaisen vaalipäivän äänillä tullaan pikkasen nousemaan, mutta noustaanko tarpeeksi?
aika näyttää. Seija Korhonen, nyt näyttää tällä hetkellä ainakin keskustan tilanne oikein hyvältä täällä Mikkelissä. Mitkä nyt on tunnelmat ääntölaskua vielä kesken? Hyvät tunnelmat, todella hyvät tunnelmat. Miten tää nyt on tulossa lisää paikkoja kenties, niin mikä on tämä tausta? No se on varmaan se protesti niin kuin tämän hetken niin kuin hallituspolitiikkaa vastaan, että itse on saanut paljon viestiä esimerkiksi lääkärikollegoilta, jotka ovat niin kuin tähän pettyneet kokoomuksen politiikkaan, juuri niin kuin ehkä tämä sote-uudistuksen keskeneräisyys vaikuttaa tämän tyyppisen. Näyttäisi, että tämä valtakunnallinen politiikkakin heijastuu sitten Mikkelissä. Mikä on veikkaus sitten lopulliseksi tulokseksi? Jääkö se nyt nämä lukemaan? Toivotaan, että jää. Toivotaan, että jää.